Sitten pykälä 102, sosiaali- ja terveysjohtajan valinta. Ja tässä voisin ennen kuin mennään tuohon esitysasiaan, niin ihan tämän valintatyöryhmän puheenjohtajana muutaman kokoavan lauseen kertoa. Eli tosiaan hakijoita oli täällä kahdella kierroksella yhteensä 29, joista 4 sitten veti hakemuksensa pois. Haastatteluun kutsuttiin 7 henkilöä, joista sitten valittiin henkilöarvioihin 3 henkilöä lähetettäväksi. Ja nämä 3 henkilöä olivat Soile Merilä, Minna Karpansalo ja Eija Luotsalainen. Ja sitten näistä henkilöistä 2 henkilöä kävi nämä henkilötestaukset, eli Soile Merilä ja Minna Karpansalo. Ja sitten työryhmä keskusteli lopputuloksestaan, että mihinkä esitykseen päädytään, ja päädyttiin esittämään Soile Merilää. Ja tässä on sitten esityksenä useampi kohta, eli tässä on ihan ensin tämä, että kaupunginvaltuusto päättää, että kaupunginvaltuusto suorittaa sosiaali- ja terveysjohtajan virkavalin haastatteluun kutsuttujen välillä. Ja esitän tässä kohti, että suoritetaan enemmistövaali, jossa eniten ääniä saanut valitaan. Ja suoritetaan vaali suljetuin lipuin. Ja tässä tapauksessa ääniä voidaan antaa kaikille kysymykseen tuleville. Sopiiko näin? Puheenvuoropyyntö. Onko Jaakko Vikonen vielä linjoilla? Ei vaan, hän poistui. Näkyy vielä tuolla. Katkaisu puuttuu, mutta ilmoitti lähtöä. Joo. Hyvä. No niin. Ja avataan keskustelu tästä. Ja Marko Roström. Kiitoksia puheenjohtaja. Kokoustekninen kysymys lähinnä koskien tuota vaalimenettelyä, niin enemmistövaalina tarkoitatko sillä sitä, että jos saa heti, jos on 3 ehdokasta ja saa suoraan yli puolet, vai mennäänkö sitten, jos kukaan ei saa yli puolta äänestä, niin mennäänkö silloin toiselle jatkokierrokselle, että kumman tyyppistä menettelyä tarkoitat? Hallintojohtaja vastaa. Kiitos puheenjohtaja. Kun on muun viranhaltijan vaalista kuin kaupunginjohtajan vaalista, niin tämä enemmistövaali, eli eniten ääniä saanut, niin valitaan niin kuin siinä vaiheessa. Eli ei tarvitse olla yli puolta. Jatkokysymys, jos sallitaan. Ole hyvä. Tuli sellainen kysymys, että kirjoitetaanko sukunimi, etunimi, molemmat, eli vaalitavasta, vai mennäänkö jollain numeroilla, 2, 3, 4, vai mikä on tämä vaalitapa? Laissahan todetaan, että pitää olla selvästi kirjoitettu. Käytännössä nythän meillä niin kuin nämä ehdokkaat, jotka on, niin heidän nimensä on sen verran kaikki selviä, että käytännössä riittää oikeastaan sukunimikin, että siellä ei ole sekoittamisen vaaraa. Saa tietysti kirjoittaa sekä etu- että sukunimen, mutta kyllä riittää pelkkä sukunimikin tässä tilanteessa, koska siellä ei ole sekoittamisen vaaraa niin näiden nimien kesken. Se, että että siellä ei saa muita merkintöjä, siellä ei saa sitten olla, kun käytännössä se ehdokkaan nimittää. Siinä mielessä samalla tavalla kuin valtiollisissa vaaleissakin, että siellä ei mitään muita ylimääräisiä merkintöjä, mitään numeroita ei ole, eli meillä ei ole tehty mitään sellaista listausta niin kuin muissa, vaan se, että tämä on ihan suoraan, että nimi vaan kirjoitetaan siihen vaalilippuun ja sitten se riittää. Ja mun mielestä tässä, kun ei tosiaan ole sekoittamisen vaaraa, niin se sukunimi riittää. Kari. Joo, Kari Räjähki, ole hyvä. Puheenjohtaja, muutama sekunti menee yli 2 minuutin, niin voin pitää tuolta. Ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, ihan lyhyesti.
ottaen tilanne huomioon, niin kyllä anteeksi, että tässä tilanteessa joutuu teitä vaivaamaan, mutta kyseessä on asia, jonka eteen on yksi ihmiselämä kyllä tässä mennyt, nimittäin tämän Varkauden terveydenhuollon ja sairaalan ja tämän meidän soten eteen. Parhaillaan muun muassa sosiaali- ja terveysministeriön kanssa käymme tiukkaa keskustelua varmistaaksemme tämän meidän Savon soten, toivon mukaan jopa Itä-Savon kattavan uuden merkittävän järjestelyn POSOTEN ohjausryhmässä olen maakuntavaltuuston puheenjohtajana kysin ja tämän tilanteen kanssa koko ajan kiinni. Ja meillä Seppo Lehdon ja ruotsalaisen aikana saatiin itsemme varsin hyvin tähän valmisteluun mukaan. Ja tässä suhteessa heidän lähtö tuli tosi pahaan paikkaan. Jo yhdessä neuvottelussa ensimmäisessä ministeriön kanssa niin Kuopion ja Kysin taholta ikään kuin testattiin meidän pitoa tähän meidän sairaalaan ja Varkauden malliin. Varkauden mallihan tarkoittaa peruserikoissairaanhoidon sosiaali- ja terveydenhuollon laajaa kokonaisuutta, joka valtiovarainvaliokuntakin 2014 koki erittäin tärkeänä inhimillisenä taloudellisena mallina. Ja tältä osin haluan korostaa, että kyseessä on sen aluesairaala, 60-luvun alussa rakennettu aluesairaala, 80-luvun alussa rakennettu pääterveysasema aluesairaalan ja nyt sosiaalipuolen sote-kampus kokonaisuus, joka on kovalla isolla betonimäärällä rakennettu kommilla. Ja sen toimintakyvystä on kysymys. Vaaditaan välittömästi pohjaksi ihminen, joka pystyy valvomaan meidän etua. Ja tältä osin niin kannan huolta. Ja toinen asia on se, että ruotsalaisen kokemus, niin täytyy sanoa, että 7 vuotta, jos täällä on ollut töissä, niin kyllä huonoa on, jos täällä ei pystytä testauksia 7 vuoden työstä tekemään. Että tässä suhteessa katsosin, että lääketieteen tohtori ja keuhkotautien erikoislääkäri, infektiolääkäri tänä aikana on Varkaudelle enemmän kuin tarpeen myöskin ajankohtaisista syistä kaupunkilaisten tarpeesta. Ja toivon, että nimenomaan keskitytään siihen, miten me varmistamme oman asemamme nyt tässä kovasti heiluvassa tilanteessa, mikä on maakunnan, mutta myöskin ministeriön suuntaan. Ja tässä suhteessa tämä perusturvalautakunnan puheenjohtajan huoli valmistelussa on minusta perusteltu, mutta äänestetään. Kiitos. Kiitos. Sitten Tiina Frölund. Onko tuommoiset kannatuspuheenvuorot niin sallittuja tämmöisessä vaatitilanteessa, niin kuin minkä Rajamäki äsken piti? Puheenvuoroja myönnetään, sitä on kauheita pyydetään, että sallitaan keskustelu. Markko Roström. Kiitoksia puheenjohtaja. Tulkitsin tosiaan tuon äskeisen puheenvuoron kannatuspuheenvuoroksi ja siinä puhuttiin sosiaali- ja terveyslautakunnasta tai nykyisestä perusturvalautakunnasta, jossa itse 10 vuotta istuneena, niin siltä kokemukselta voisin sanoa, että en kannata äskeistä esitystä, vaan olen Soiden Merilän kannalta, koska tänne tarvitaan todella uusia tuulia. Ennen kaikkea kannan huolta meidän nykyisen henkilökunnan jäämisestä kaupunkiin ja heidän pysymisestään, koska siitä henkilökunnasta meillä on erittäin suuri pula, varsinkin osaavista henkilöistä. Niin mä toivon todella, että tässä otetaan myös huomioon tämä näkökohta, että me tarvitsemme uutta johtajuutta, joka kannustaa positiivisesti meidän henkilökuntaa näinä raskaina aikoina. Ja me tarvitsemme uutta verta tänne, koska muuten me junnamme paikallaan 1900-luvun malliin. Et nyt tarvitaan uudistuksia ja nimenomaan meidän kaupungin sosiaali- ja terveyspuolen henkilökunta tarvitsee kannustavaa johtajuutta. Kiitos. Kiitos. Ei ole enempää puheenvuoropyyntöjä, joten näin ollen voidaan todeta, että toimitetaan vaali, jossa eniten ääniä saanut valitaan.
ja vaali suoritetaan suljetuin lipuin. Ja hallintosäännön mukaan ääntenlaskijana toimii pöytäkirjan tarkastajat, koska muuten ei ole todettu. Hyväksytään. Eli suoritetaan vaali ja tosiaan liput on teille jaettu ja sinne nimeen kun kirjoitatte, niin aakkosjärjestyksessä pyydetään tuomaan lippu tuonne maljaan. Onko hallintojohtajalla vielä täydennettävää tähän ohjeistukseen? Niin sen verran ehkä, että se malja on tässä valtuustosalin ovella, että että siihen pyydetään tuomaan. Ja minä siirryn tuonne maljan luo vastaanottamaan näitä äänestyslippuja. Pia. Puikko Laura. Usu Risto. Thank you.
Sassa, Tanninen Jorma, Tuomainen Taru, Tuominen Vesa, Tyrväinen Kari, Kursin Jani, Pohjoinen Jukka, Kaunisto Keijo, Uupas Joakki, nyt on äänet annettu ja kokous keskeytetään ääntenlaskun ajaksi, eli pöytäkirjan tarkastajat, ääntenlaskijat, olkaa hyvä.
äänet ovat jakautuneet siten, että eniten ääniä on saanut Soile Merilä, 30 kappaletta. Toisiksi eniten ääniä Eija Ruotsalainen, 9 kappaletta. Sitten Reetta Kettunen, 3 ääntä ja Minna Karpasalo, 1 ääni. Joten tällä äänestystuloksella päätämme, että valitaan sosiaali- ja terveysjohtajaksi Soile Merilä. Pykälässä on vielä kohtia B, C ja D, joten etenemme sitten seuraavaan kohtaan, eli kohtaan B. Virkasuhteessa noudatetaan 6 kuukauden koeaikaa. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja. Päätän keskustelun ja hyväksytään esitys. Seuraavana viran kokonaispalkka on 8000 euroa kuukaudessa ja viranhoidossa noudatetaan kokonaistyöaikaa. Avataan keskustelu. Ei pyydettyjä puheenvuoroja. Päätetään keskustelu ja hyväksytään esitys. Kohta D. Valinta on ehdollinen, kunnes valittu on kunnallisesta viranhaltijasta annetun lain 7. pykälän mukaisesti toimittanut kaupunginhallitukselle lääkärintodistuksen terveydentilastaan viimeistään 30 päivän kuluttua valitsemispäätöksen tiedoksi saamista. Avataan keskustelu. Ei pyydettyjä puheenvuoroja. Päätetään keskustelu. Hyväksytään esitys.